Pakka kolmonen. Onko vähän tykittää. Karoliina, olet vähän huolimaton. Se tuli vaihtovaukan. Ei kiellä. Karo tykitä. Vähän ulko-ohjalla. Ui. Ennäs kaatua. Ui. Teki tosi hypy sullakin. Niin nekin. Se oli se 7. Ei ne ristiklaukot mitään haittaa. Karo kääntää, se menee johtoon, se menee ykkösiksi, mä otan sitä varmaan. Ui! Jos ei se mene johtoon, niin mä niinku murhaan jonkun. Hyvä Karoi!